Tarvitaan suurta luottamusta, jotta uskallat luovuttaa jotain arvokasta ja särkyvää jonkun toisen käsiteltäväksi. Tämä luottamus rakentuu turvallisuuden tunteelle. Tiedämme, että tavaran kuljettamisessa ja todellisessa vastuunottavassa tavaran käsittelyssä, kuljetuksessa ja täsmällisessä toimittamisessa on eroja. Siksi tarjoamme enemmän kuin vain kuljetuksen. Me yhdistämme asiantuntevuuden sekä turvallisuuden ja tarjoamme kaiken suunnittelusta valmiiseen asennukseen. Olemme palvelleet asiakkaitemme yli puolen vuosisadan ajan ja luoneet ainutlaatuisia logistiikkaratkaisuja herkille ja arvokkaille esineille. Vuosien saatossa olemme rakentaneet vahvan asiantuntemuksen sekä erityisen käsittelytavan, jotka ovat tehneet meistä Pohjoismaiden johtavan erityiskuljetusten tarjoajan. Asiakkaidemme tarpeet ovat luonnollinen pohja kehitykselle ja kehitämme jatkuvasti palvelutarjontaamme. Erityiskoulutuksen saaneet työlleen omistautuneet logistiikkatiimimme ovat toimittaneet satoja tuhansia kuljetuksia ympäri maailmaa ja siitä me olemme ylpeitä. He täyttävät antaumuksella asiakkaan räätälöityjä kuljetusratkaisuja koskevat vaatimukset sekä nyt että tulevaisuudessa. Brought to you by...